kyllä mä oon kokenut tän ihan hyväksi silleen, että on niinku sellaista tietynlaista liikkumavapautta, että ei tarvitse ihan mielettömiä ylityö kuormiakaan itselleen ottaa, että on silleen ollut suht kohti. Mutta sopivasti töitä, että välillä on tietysti vähän kiireempää, niin kuin projektitöissä yleensäkin, mutta ei mitenkään liian stressaava. Aika mun kohdalla on ollut. Ja toisaalta palkka maksetaan joka kuukausi, ja eikä se ihan paska ole. Silleen. Se tulee semmoista turvaa tuommoinen iso firma. Jos joutuu pulaan, niin se on siinä sitten apuna heti. No sitten tulee sekin, että jos niin kuin, kuitenkin VM, että on useita yrityksiä, niin jos tuntuu, että se oma sektori, millä nyt tällä hetkellä sattuu olemaan, niin ei miellytäkään sanotaan vuoden päästä ja noin, niin täällä on myös mahdollisuuksia niin kuin vaihtaa yritystä. Ja, että se on siinä aika vapaata. Että jos tuntuu, että kiinnostaa vaikka joku äänikortin asennus, tai jotain, niin sitä voi mennä sitten duunamaan jonnekin toiseen firmaan, mikä on myös VM:ssä. Ei muuta kuin, niin kuin kaikki halukkaat, niin soitelkaa ja näkää meihin. Tekstiviestejä. Numero näkyy.